Mitäs täältä löytyy? Täällä on tällainen 60-luvun tällainen 674 natikka. Joo. Tässä vähän hommaa, että se nyt tosiaan täällä mökillä on tällainen traktori, niin vähän sedän kanssa tätä korjaillaan. Että vois vaikka just lumitöitä tehdä mökillä ja sillain. Nyt me selvitetään vähän, että mistä johtuu, että lamput ei toimi edessä. Ja niin, ja nyt saatiin toimiin toi, tai no pitää vielä kytkeä, mutta edessä on yksi tällainen LED-valo. Ja tässä oli toinenkin tässä, mutta se oli rikki. Ja nyt tuolla hyllyssä sattui sopivasti olemaan ihan pänikkällä tällainen lamppu tähän, mistä sitä on. Se on ihan uusi samanlainen tollanen lamppu tuonne. Ja mä oon sitä nyt laittamassa tässä kiinni. Tosiaan tähän on vähän, tää oli seissut tuolla sikalan takana 5 vuotta, niin pistettiin niitä käyntiin ja vähän puhdisteltiin. Ja siellä on ihan uusi akku, kun jostain 30 saa ihan uuden 60 amperisen akun. Ja niin, tää on tällä aika karvalakki malli. Toi ei oo kiinteä tuolta takaa, että tuon saa tuollainen muovi vaan takana. Ja lämmityslaite on joskus otettu pois tästä sillä lailla. Joo, tässä on kuitenkin tää etukuorma ja tällaista. Tosiaan toi ei ollutkaan sopiva tohon, niin se pitää saada irti, mutta kun insinööri on mennyt laittaa sen tällaisen tonne alle, eli se täytyy vähän taiteella, että saa sen lenkin toiselle puolelle paikalleen. Ja sitten se saa tästäkin auki. No joo, täytyy sen kanssa vähän kikkailla. No niin, on kauhea työmaa saada toi vanha kiinnike pois, mutta nyt sen sai. Tosiaan nyt pitää pistää uudet kiinnikkeet vaan paikalleen. Se on kyllä varmaan yhtä työmaa, mutta joo. No niin, nyt on lamppu kiinni ja johdot roikkuu vielä tuolla. Niin vaatii vielä vähän laittoa, mutta kohta pitäisi toimia. No niin, nyt on valot kiinni ja ne on kytkettykin, niin mä siirrän nää lamput tästä pois ja sitten testata, että miten näyttää. Mutta tuosta katkaisesta on semmonen. Ei mitään kovin tehokkaita, mutta ihan riittävät tänne lumen kolailuun. Pitäis taakse vielä asentaa. Tuolla on katkaisijakin vielä tuolla. Mutta joo, haluatteko lisää tätä natikan laittovideoa? Voin kyllä tehdä, että pitäis tähän vähän muutakin korjailla silleen. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos teillä on joku oma raktori. Mutta joo, ei kai tällä kertaa varmaan muuta näihin kuviin, näihin tunnelmiin.